Smörgås! Ja käydään taas yhden luukun kimppuun. Nyt näitä on avattu vaikka kuinka paljon. Ja nyt on oikein 8. luukku. Ja sehän on tuolla. Noin ikäästi sieltä Kinder Maxi ulos. Tää itseasiassa mä oon nyt tässä niinku muutaman päivän aikana tajunnut sen, että kuinka helveti etuoikeudellista se on, että saa päivässä maistaa Kinder-suklaata. Siis joka päivä tässä 24 päivän aikana maistaa Kinder-suklaata. Siis se on ihan överiä. Aluksi musta tuntui niinku, kun mä ostin ton kalenteri. Oltiinko me Kelvin kanssa kaupassa? Taidettiin jo olla. Ja mä sanoin, että hetkinen, että mä oon aina halunnut, niin nyt mä ostan sen, että mä pystyn avata sitten mun tässä joulukuisessa blogiputki-kalenterihässäköinnissä. Aina yhden luukun blogin alussa. Ja se kyllä vähän riipas se 15 ege. Nyt mä alan tajua sen, miksi se on niin kallis, koska täällä on ihan laatusuklaata ja semmoista. Niin se on aina semmoinen pieni juhla. Joka päivä on juhla, kun saa maistaa Kinder-suklaata, koska yleensä Kindereitä tulee ehkä, tai sitä suklaata tulee maistettua. Ei, en edes osaa sanoa, muutama kerran vuodessa ehkä. Nyt tää on tämmöstä hullua luksusta, Luxemburgia. Tuolla saisi tietenkin olla jotain Kinder Bueno-juttuja myös. Sit se olisi ihan bueno, mutta kyllä se menee näinkin. Näinkin on vallan mainosti. En mutta kun pistetään kuule pieni palanen suklaatia naamariin, niin saadaan taas homma käyntiin. Ei muuta kuin pistetään taas pieni palanen suklaata naamariin. Joo, ehkä mä jätän noin jonglöörihommat jonglööreille ja keskityn siihen, mitä lihava osaa parhaiten, eli lappaamalla sitä suuhun eikä neppailmalla. Joo, mitä kuuluu? Hetken aikaa sitten eräs herrasmies otti minun yhteyttä. Twitterissä oli yrittänyt aikaisemmin ottaa minun yhteyttä myös Facebookin kautta, mutta en ole huomannut niitä viestejä ollenkaan, huomasin vasta sitten Twitter-viestit, että hän haluaisi tehdä NES-retkusta pelin. Ja mä olin oikein innoissani siitä sitten, kun mä kattelin vähän tämän herrasmiehen pelifirman sivuja ja kattelin vähän, millaista jälkeä ne on saanut aikaa. Ja mä olin ihan, että oh wow, siistejä pelejä. Ja siistiä, helvetin hienon näköistä tommoista sprite-grafiikkaa. Mä tykkään tosi paljon tollasesta 8 ja 16 bittisen sprite-grafiikan ulkonäöstä. Se on kaunista, varsinkin jos sen saa tehdä hyvin. Niin se on kaunista. Yleensä, jos sen tekee hyvin, se on kaunista. Mutta siis joo. Nyt mä oon saanut varhaista alfa-versiota testaukseen ja siinä on teille pieni pätkä siitä. Kuten sanoin, se on tosiaan varhainen alfa. Eli se tulee vielä muuttumaan tietenkin, mutta hyvään suuntaan. On yllättävän hyvä pelata silleen, ottaen huomioon, että se on tämmönen kosketusnäyttö. Mä en oo hirveästi pelaillut. Ainut pelit, mitä mä oon pelaillut, niin ne on just jotain sanajahtia tai Angry Birdsia, missä pitää vähän sormea käyttää. Tai sitten Hill Climb Racing on törkeä hyvä. Niin, mä en oo tommoista peliä, missä ohjataan hahmoa. Mä ajattelin aluksi, että se voisi olla kauhean kömpelöä ja monimutkaista, mutta tossa on kyllä saatu kontrollit aika hyvin toimimaan, että sitä hahmoa on helppo liikuttaa. Ja siinä on se, vaikka niinku tietenkin näppäin puuttuu, niin silti siihen saa semmosen pienen tietynlaisen tunnelman. Se saa semmosen näppäin tuntuma. Vittu tuntumaa! Anteeksi, hyi kauheita kiroilua. Anteeksi. Niin, aivan tuntuma siis niin. Ihan jees, odotan siis innolla, mitä tulee valmiista produktiosta. Ei vielä osata sanoa, että koska se tulee, mutta huikeeta spektaakkelia on tulossa, joten odottakaahan ihmiset innolla, se tulee Android-puhelimille, iOS-käyttiksen laitteille. Fucking yeah, NES-retku peli, beat 'em up,
voisiko enää paremmin asiat olla. Törkeen siistiä grafiikkaa ja saa nähdä, että kuinka hienouksiin se tulee menemään. Mutta tsekatkaa ihmeessä panicartstudios.com tai sitten facebook.com/panicartstudios. Olikohan se noin? No kuitenkin linkit löytyy tuolta alhaalta. Panic Art Studios sitä tekee ja kaikki on hauskasti ja hienosti hyvin. Hei. Ei se nyt vieläkään. I'm a genie, I'm a master. 1/10 ja sitten hirveen hehkutus päällä. Se on mä. Lauantai-päivä. Mulla on tänään partyt. Oli se semmoista kahden neitokaisen juhlat, syntymäpäiväjuhlat yhdistetyt sellaiset 80-luvun teemaiset. Ja vaikka minä oon tällainen retropelle, niin ei pahemmin 80-luvun tommosia kledyjä löydy. Ja mä oon muutenkin, mä oon tiennyt näistä jo kuukausia, mutta mä en oo saanut aikaiseksi, vaan menee etsiä itselleni mitään 80-luvun vaatteita. Ennenhän se oli silleen, kun oli justiin tuommoista kasarihommaa, niin se oli niin helppo, että sanottiin vaan, että mene kirppikselle, ota sieltä jotain törkeitä kledyä. Mutta kirppiksetkin on nykyään vähän niin kuin päivittynyt, että ei sinne enää jengi oikeastaan vie niitä niin kuin ullakon löytöjä, vaan että siellä on ihan semmosia, ns. Jo 2000-luvun vaatteita, että tietenkin löytyy jotain semmosia randomeja, vanhoja miesten takkeja, mutta ei sieltä enää semmosia niin räikeitä semmosia kasarikledyjä oikein löydä. Varsinkin minäkin olen iso äijä. Meikäläisen hartioiden leveys on ainakin 2 metriä vähintään. Niin mun kokoiselle äijälle ei löydy ikinä, ei koskaan kirpputorilta vaatteita, ei edes läpällä. Ellei ota semmosia hyvin hyvin pieniä. Tietenkin se tuo sitä komikka-arvoa siihen, että on isolla miehellä pienet vaatteet päällä. Mutta ne on epämukavia. Varsinkin kun mä oon tottunut koko elämäni ajan käyttämään tämmöisiä isompia vaatteita, niin se on ikävää yhtäkkiä vetästä semmoset pienet setit päälle, mutta se voi olla. Mä oon yleensä aina Halloween-pileissäkin normikledjut päällä, niin se voi olla, että mä menen normikledjus sinne ja kukaan ei edes huomasi, vähän siisti kasarivaatit, mä oon silleen, joo, kiitos, eikö onkin? Mutta niin se aina on. Aina kun, ainakin Suomessa se menee silleen, että jos on joku semmonen, että nyt pukeudutaan hassusti ja tolleen, niin sehän on vain ihan semmoinen murto-osa valitettavasti, mitkä pukeutuu ja loput tulee sinne vaan juomaan kaljaa. Not giving a fuck meiningillä. Mut joo, partyt. Ihan tulee semmoiseen hyvään paikkaan tollanen juhlistelu ja kavereiden tapaaminen tässä nytten tekee ihan hyvää kaikennäköisille ajatuksille. Saa asioita tai ajatuksia siirrettyä vähän syrjään hetkeksi aikaa ja nähdä kavereita, pitää niiden kanssa hauskaa. Ja semmoista kaikkea. Ja odotan ihan tosi innolla tän illan kasaripardeja. Tulee olemaan super mega fun time, as I say. Mut joo, meikäläs alkaa tässä pikkuhiljaa olemaan vähän kiirus, joten tämän päivän vlogauttelun napsin ja karsin nyt tässä heti kasaan. Ja mennään taas huomenna sunnuntai päivä ja katsotaan mitä me silloin keksitään. Mut hei, siinä mitään, pitäkää te oikein hauska viikonloppu. Ja jos teillä on mitään hauskempaa tekemistä, niin menkää nesretku.com/s. Siellä näette hirveästi suomalaisia pelistriimejä, siellä on nyt jouluhaasteet käynnissä. Ja tämän päivän haasteena oli, että pitää mennä joku Sonicki 1-3 tai Sonic ja Knuckles läpi keräämällä kaikki Chaos Emeraldi-peli. Jos Sonic-pelit kiinnostaa, niin nesretku.com/s. Niin siellä tänään paljon Sonicia striimaillaan. Mut hei, me lopetellaan nyt! Kuten sanoin, pitäkää hauska viikonloppu ja nauttikaa elämästänne. Hei!